Sigismund on tehnyt nyt sen, mitä olen pelännyt eniten. Onko saatana semmoista ei tehdä ikinä? Ei koskaan. Nyt suunnitelma ja me estämme tämän aikeen. Sovitaanko näin, että tapaamme keskiyöllä Majatalon portilla? Se on suljettu, mutta tässä sinulle avain. Juhania kyseli. Olet petturi, olet pettänyt meidät kaikki. 200 vuotta olet vangittuna täällä. Ei ne tee itteni peti, saatana hurri. Vittu missäköhän se on se Juhani? Ei täällä jaksa kohta enää olla. Jaakko ystäväni, oletko täällä? Oletko täällä, Jaakko? Tapoin juuri vartijan. Helvetin hyvä. Totta kai mä tapoin sen ruottalaisen. Ja sä vaan silloin mietit, että miltä se voisi tuntua. Minun henkeni voi ostaa sinulle aikaa. Nyt pestään vasta saunasta.